Okei, moro YouTube. Tässä tulee tää mun 50 subin spesiaali. Eli ei jaksanut room setupia tehdä, koska se on niin sekainen se mun huone. Joten tässä on mun oikea huone. Näin, kusetin vaan. Eli spesiaalin aihe on se, että Sika tarvitsee uuden puhelimen ja huonon jälkeen tulee, kun ottaa puhelimensa ja kirve. Katsotaan mitä tapahtuu. Katsotaan mitä mä saan tän kuvattu. Kato kun uusi puhelin pitää saada. Ja siitä lähtee. Kato nätisti meni. Uutta puhelinta odotellessa. Perkele. Joo. Uutta kasetti. Noniin. Jatketaan. Siinä on nää. Pistetään vähän paskaksi. Noin. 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 Se on sillä siellä. Vähän vielä. Joo, se pamahtuu ympäriinsä. Sieltä voitte poimia jostain mun vanhan kännykän palasia. Mutta tämmönen 50 subin spesiaali tällä kertaa. Ja eiköhän tää teille kelpaa. Ja sanokaa myös, että minkä puhelimen ottais seuraavaksi. Juu, se on moro.